Ei ole vielä appiukon lupa. Saat sä sitä hiplata. Ei, mä en sulle puhunu. Pitääkö mun selostaa tässä tuo sun käyttäjän nimi ja kaikkia? Tällä on hienosti. Voi, että se... Helson 89. Eikä, tämä on Helson 89 custom utsi. Super seksikäs. Mun oma juutalainen prinsessa. Ja sitten vähän kieltä. No okei. Okay. Kielikäyttö. Ei jumalauta, toi mun... Ei sulla sattuisi ole sitä lateksiöljyä. Silikoonia saattaa löytyä vaan jo vaseliinia kanssa, että... Mut hei, täällä on lapsia paikalla, mut otat pari... Täällä on puskia paikalla. No niin. Sitten sä voit ottaa se sun... Mikä se nyt olikaan? Saksalainen naissoturi Xena. Kuvat. Yritän. Mä menen pois. Älä me pois. Sä niinku kuvaat ja sä yrität kuvaa. Joo. Me pidämme kohta täällä kahdeksan näemmä. 8 kimppaa. No ei oikein. En mä osallistu. No ei se tarvi, kun mun tästä vähän se alakauttani tota tökkiä. Ja alakauttainen pois. Joo, ei pitkä vittuus. Hei, hei, hei. Eli oi. Mä en ottarilla.